Ulos, kato, välkkäri toimittaa. Noore Maria, tulkaas tänne. Haetaan sinne. Joo. Sisään. Hyvää huomenta, 6C. Hyvää huomenta. Teidän luokaltanne tuli monta välkkärikoulutushakemusta. Ja koulutukseen on valittu Julia, Noora, Konsta, Jenina ja Antti. Yes! Tervetuloa liikuntasaliin. Keskiviikkona kello 10 tulee Nuoren Suomen kouluttaja paikalle. Ei mulla muuta. Näkemiin. Kiitoksia. Näkemiin. Nyt hei, otetaan poikan varten. Pallonlaskuviesti on meidän ensimmäinen lämmittely leikki. Te joukkoja kisaatte keskenään, ne te joukkoja kisaatte keskenään. Kuka kannustaa vaan joukkoalaista? Sit tuo! Antti, ole hyvä. No voidaanko me jäädä ensi välkällä välkkäri katsoa sitä huomisen välkkärivälkän sitä leikkiä? No juu, oikein hyvä, kun valmistaudutte. Eli Noore, Julia ja Kosta ja Antti, kun välkkää alkaa, niin jääkää vaan tänne luokkaan. Järjestäjäkin tietää, että ei voi lupa olla täällä. Eli täällä on etupuolella on testusluvun kirjoitettuna ja takapuolella on sitten tää välkkäri. Eli muistatte aina, että vaikka tää on teepaita, niin ei tarkoita sitä, että menette teepaitasilla sit sinne pitämään sitä tuntia, vaan tää mahtuu vaikka toppatakin päälle. Sen verran reilu pitää ottaa. Eikö sä oot sulla yhtään mielellään vaikeaa? Sä jaksit, kun mä voin muuttaa sun työhön. Toi. Ei polta. Jaa, Julia, ole hyvä. Saadaanko mä ja Noori mennä nyt valmistaa sitä välttäriväliä? No juu, ilman muuta. Noora ja Julia, olkaa hyvä. Ja muut voidaan vielä piirtää 5 minuuttia. Homma toimii ja väki liikkuu. Tule sinäkin mukaan!